Kiitos vaan kovasti kutsusta ja me ollaan itse Saana Eskelinen, olen minä ja Tiina on sitten toinen puhuja tässä meidän sessiossa. Tullaan tuolta Hyvinkään sairaanhoitoalueelta ja toisaalta myös Kellokosken sairaalasta eli psykiatrian puolelta. Ja ihan tuohon niin kuin kysymykseen, mitä tulee ottaa huomioon, niin muutamia asioita, mitkä tulee heti mieleen. No, se tulee ottaa huomioon, että mielenterveyspotilaat tai vakavista mielenterveyden häiriöistä kärsivät, niin on ehdottomasti tärkeä kohderyhmä tupakkavieroituksen sen takia, että he ensinnäkin polttaa suurimman osan niin kuin savukkeista, no ehkä suurinta osa, mutta on arvioitu, että kolmannes-puolet esimerkiksi USA:ssa tai Englannissa poltetusta savukkeista on mielenterveyden häiriöistä kärsivien polttamia, siis kuitenkin noin 10% kärsii mielenterveyden häiriöistä, eli potilaat ja nämä ihmiset polttaa paljon ja polttaa myös niin kuin kovasti, runsaasti, on heavy smokereita ja kuolee parikymmentä vuotta ikätovereitaan nuorempana ja paljolti sitten kärsii tupakkasairauksista ja kuolee myös tupakkasairauksiin. Eli tarve on olemassa, on myös halu lopettaa, että mielenterveyden häiriöt kärsivät halu lopettaa tupakoinnin siinä missä muutkin ihmiset, että ei ole mitenkään kiinnostumattomia aiheesta. He pystyvät lopettamaan tupakoinnin, niin se on ihan turvallista heille, että ei ole pelkoa, että heidän psyykkinen vointinsa huononisi. Me kuitenkin tarvitaan rakenteita ja tällaisia niin kuin toimintamalleja tähän tämän potilasryhmän ja ihmisryhmän auttamiseen. Ja tänään esitellään sitten meidän kehittämää toimintamallia. Niitä on muunkinlaisia, mutta tänään yhtenä esimerkkinä sitten tämä meidän. Ja sen lisäksi, että tarvitaan terveydenhuollon yksiköihin toimintamuotoja ja tämmöistä niin kuin osaamista, niin sen lisäksi tarvitaan myös sekä niin kuin psykiatrisissa yhteisöissä että laajemmin yhteiskunnassa savuttomuutta tukevaa ajattelua. Että se ei ole mitenkään mahdotonta ja semmoista epätoivoista hommaa, vaan se on tosiaan mahdollista ja palkitsevaa. Sen lisäksi, että on hankalat nämä terveyteen kohdistuvat ja sit elinikään kohdistuvat seuraamukset tupakoinnilla, niin myös niin kun taloudelliset ongelmat, mitä tupakointi skitsofreniaan sairastavalle vähävaraiselle ihmiselle aiheuttaa, niin ne on todella merkittäviä. Tuossa meidän toimet ja sidonnaisuudet. Ja kuten äsken sanottu, että monia asioita tulee ottaa huomioon ja tähän asiaan pitää niin kuin kiinnittää huomiota ja tulee tehdä jotain, niin kuin nyt STM-kärkihanke rahoitusta saatu nimenomaan tälle aihepiirille, mikä on tosi hieno juttu. Tätä on käypähoito, sekä tupakkavieroitus että skitsofrenia käypähoito painottanut Euroopan psykiatriyhdistys tuossa toissa vuonna isossa guidelineissa. Nais Englannissa painottaa todella vahvasti ja silleen selkeästi hyvin direktiivisesti oikeastaan skitsofrenian hoidossa nimenomaan tupakkavieroitusta. Tuollehan me ollaan altistettu kaikki, ainakin jotka 80-luvulla eli tuolle julisteelle ja se piirtyi munkin verkkokalvoilla. Löysin THL:n semmoisesta tutkijapömpelistä tuon vanhan julisteen ja pakko oli ottaa kuva, kun mä en ollut mistään muuta sitä löytänyt, mutta muistattehan sieltä menneisyydestä. Tosiaan savuttomuus on mahdollista. Mun omassa tutkimuksessa, jossa tein semmoisen hyvin perinpohjaisen terveystarkastuksen 275 avohoidon skitsofreniaa sairastavalle potilaalle, niin oli todella yllättävä ja ihan mahtava tulos, että potilaista 40 noin karkeasti ilmoitti tupakoivansa. Eli ei mitenkään nyt 80%, mitä lukuja joskus esitetään. Ja jossakin populaatiossa varmasti saattaa pitää edelleen paikkansa skitsofreniaa sairastavista, mutta 40 tupakoi, 30 ei ollut koskaan tupakoinut ja 30 oli lopettanut tupakoin ihan omin nokkineen. Eli se on todella mahdollista ja samoja vierotusmetodeja voidaan käyttää kuin muillekin ihmisille. Siitä on hyvää tutkimusnäyttöä ja käytännön näyttöä myöskin. Alempi ote tuossa noin, niin se on silleen mielenkiintoinen
se on yksi tämmöisistä tupakkavieroitustutkimuksista, mitä on tehty vakavaa mielenterveyshäiriötä sairastavilla. Mua eniten elähdyttää tässä tietysti toi 36 tuossa interventioryhmässä, jotka lopetti vuoden, siis vuoden kohdalla oli edelleen savuttomia tästä populaatiosta, niin tämä, että neljäsosa niistä ihmisistä, jotka saivat tämmöisen tavanomaisen kehotuksen siltä psykiatriselta työntekijältä, että hei, sun kannattaisi lopettaa tupakointi ja ota yhteyttä sun omaan GP:hesi, eli General Practitionerin, tämä oli brittitutkimus, niin neljäsosa näistäkin lopetti sen tupakoinnin. Että siis ihan huikeeta. No, ajat muuttuu. Vasemmalla kuva Kellokosken sairaalan museoalbumista. Entisaikaan kaikki tupakoi psykiatrisissa sairaaloissa, työntekijät ja potilaat. Ja se oli tämmöinen potilaiden motivointikeino ja varmasti henkilökunnankin motivointikeino toi tupakka. Mutta nykyään sitten on ajat muuttunut. Tässä on kuva meidän savuttomuustiimistä, joka perustettiin joskus 5 vuotta sitten tuolta kurkista Matti tuolta puun takaa, joka ei valitettavasti päässyt tänään paikalle. Hän on tuossa kyllä nimenä lukee, mutta tämmöisellä tiimillä me nyt sitten toimitaan. Ja se, että meillä on tuo tiimi, niin sehän on levittänyt tätä savuttomuuseetosta myöskin laajemmalti, ettei suinkaan me ainoana isossa sairaalassa ja avohoidossa touhuta tätä, vaan se ajatus niin kuin vähitellen leviää, mikäli on semmoinen jonkinlainen ihmisiä, jotka sitä tekee, niin kuin näyttää edellisessäkin esityksessä, miten teillä siellä Pohjanmaalla on tapahtunut ja Keski-Suomessa. Joo, eli savuttomuustuesta ryhmistä kertoo Tiina ihan hetken kuluttua. Yksilöohjaus on myös mahdollista. Se on sellaisille ihmisille, jotka ei pysty tulemaan tai halua tulla ryhmiin. Se noudattelee aika paljon sisällön puolesta samaa sapluunaa kuin toi ryhmä 5-8 kertaan. Savuttomat ympäristöt on äärimmäisen tärkeitä ja me ollaan pystytty, ei pelkästään me vaan siis myös tietysti muut toimijat meidän sairaalassa ja avohoidossa, niin vaikuttamaan tuohon henkilökunnan tupakointiin ja sitten myös ovensuutupakointiin. Tupakointiselvitystä tehdään muutamilla Kellokosken osastoilla ihan systemaattisesti semmoisena mini-interventiona kaikille osastolle tuleville potilaille. Juu, olepas sitten hyvä, Tiina. Nyt. Joo, kerron vähän taustaa. Tosiaan niin alkuun päästiin 2014, Matti oli Hyvinkäällä pitämässä koulutusta ja siellä oltiin Masin kanssa koulutuksessa ja liityttiin Saanan tähän savuttomuustiimiin ja ruvettiin suunnittelemaan ryhmää. Ja ensimmäinen ryhmä pidettiin heti keväällä 2014 ja ennen kuin siihen päästiin, niin kyllä aika paljon Masin kanssa tehtiin töitä. Masilla on 30-luvun tupakointihistoria, että 3 vuotta ollut tupakoimatta, että minulla oli siinä oikein hyvä kokemus asiantuntija mukana tästä suunnittelemassa. Päätettiin, että pidetään ryhmää tunti, että mitään tupakkatautia ei kyllä pitämään. Se oli se, mistä lähdettiin. Sitten kun ajateltiin, että se on tunti, niin ajateltiin, että se on 4-6 ihmistä, koska me haluttiin, että se ryhmä on niin keskusteleva. Ja sen jälkeen me ruvettiin miettimään tätä sisältöä. Me kahlattiin kaiken maailman tätä, me saimme tätä Ilhalta tätä materiaalia aika paljon, ja Stumpista, ja Guadeclista, ja Heliltä, ja kaiken maailman hengitysliitoilta, sydänliitoilta, mitä niitä onkaan, röyki, roppaa ja kaikkea me käytiin, ja sitten me todettiin, että herroin aika kauheasti tätä materiaalia, ja sitten me ruvettiin vaan listaamaan, että mistä siellä puhutaan. Ja todettiin, että se lista on hirvittävän pitkä, niin me todettiin, että aha, ryhmästä tulee aika pitkä. Ja meidän täytyy se pilotoida, että me pilotoitiin sen Mäntsälässä, joka on kaikkien pilottien äiti, niin kuin Saanakin tietää. Ja meillä piti tulla siihen 4 ihmistä ja tuli 2 ja me Masin kanssa tujutettiin toisiamme, että mitä me tehdään. Päätettiin, että mehän pidetään tämä pilotti. Ja niin hyvä pilotti sitä tuli, että me saatiin tältä ryhmältä semmoinen tieto, että se 10 kertaa on noin keskimäärin. Mutta jos ryhmä suurenee 6, se voi olla 13 kertaa plus 1-3, se on tapaamista. Ja sitä paitsi se toinen meidän ryhmällä niin lopetti tupakan kautta. Elikkä ei ollut huono meidän projekti. Ja me päätettiin sitten, että me tehdään esite. Meillä on
asema, joka on meidän tiedonjakoasema, ja siellä on kansio näitä ryhmät, ja jokainen ryhmä tekee sinne esitteen. Me tehtiin myöskin tästä esitteen, jossa käy ilmi sitten meidän sisällöt ja tavoitteet. Ja tämä esite toimii sitten semmoisena työkaluna meidän työntekijöille. Kun me ilmoitetaan, että hei, nyt alkaa sitten kohta seuraava ryhmä, alkakaa kerätä porukkaa. Masi on siellä järven päässä, hän on tiimissä siellä tarkkana ja tikkana, hän kertomassa, että hei, nyt kohta on savuttomuusryhmän aika. Ja hän kerää niitä ihmisiä ja hänelle voi ilmoittautua suoraan myöskin potilaat, eikä vaan niin omahoitajan kautta. Eli me tehdään se mahdollisimman helpoksi ilmoittautuminen. Ja 2-3 viikkoa ennen kuin ryhmä alkaa, me aloitetaan Matin kanssa mahtava soittorumpa. Me soittaa jokaiselle ryhmään tulevalle, että hei, tervetuloa haastatteluun. Me annetaan niitä haastatteluaikoja siinä. Me tehdään sitä yhdessä sen takia, ettei me seota niihin hemmetin aikoihin, koska niitä pitää antaa aika paljon. Ja jos niitä jää jotenkin ihmisiä saavuttamatta, niin me sovitaan kumpi niitä etsii. Me todella etsitään ne ihmiset ja me todella pyydetään ne haastatteluun. Ja haastattelu on tosi merkittävä. Siinä katsotaan se motivointi. Että onko ihminen motivoitunut vai ei. Ja pitääkö sitä vielä harkita vielä vaikka seuraavaan ryhmään asti. Että sillä on iso merkitys sillä meidän haastattelua. Ja viime aikoina meidän haastatteluun tulee tulemaan aviopareja, avopareja. Elikkä tässä viimeisessä ryhmässä oli avopari ja edellisessä oli aviopari. Ja se tekee aina sitten se, että meidän pitää miettiä, että otetaanko me molemmat vai eikö me oteta kumpaakaan, koska me ei voida ottaa vaan toista. Ja me ollaan nyt joka kerta, mutta kaksi kertaa otettu ihan avioparit. Hitsi viekö, ne on ollut meidän parhaita ryhmäläisiä. Eli me ei anneta heidän istua vierekkäin, ettei vaimot kauheasti neuvoa niitä miehiä. Ne kyllä pystyy neuvoa niitä sieltä pöydän ylikin, mitä he tekee. Mutta nämä molemmat parit on onnistuneet lopettamaan tupakkaa. Ja tämä toinen pari on ollut vuoden tupakkaa. Ja nämä tekee yllätyksiä, nämä meidän ryhmäläiset. Eli laita se seuraava dia. Joo. Eli tässä on vähän sitä meidän sisältöä. Ja 3-4 ensimmäistä kertaa on semmoista orientaatioa ja sen jälkeen sisältö painottuu ryhmän tavoitteiden mukaan. Ja tupakointipäiväkirja on erittäin tärkeä ja arviointia ne joutuu raukat tekemään siinä vähän väliä oman motivaation suhteen ja oman uskomusten suhteen. Ja sitä tehdään myöskin tuossa elämäntapamuutoksessa, pannaan sinne janalle, että missä kohtaa mä olen. Eli he tekevät tätä arviointia sen koko ajan. Ja jakaminen ja vertaisuus on tosi tärkeitä. Eli ne joutuu raukat oppimaan siitä alusta asti, että täällä muuten ihan oikeasti puhutaan tässä mun henkilökohtaisesta tupakoinnista kaikkien kuulen. Ja itse asiassa loppupeleissä 15 minuuttia alkaa mennä meillä sillä tunnistelu siihen jakamiseen. Eli niin tärkeää se on se jakaminen ja vertaisuus. Ja nyt me ollaan yritetty saada tähän viimeiseen tämä vertaisohjaajan mukaan. Ikävä kyllä hänellä tuli este niin sairastumisia. Mutta me ollaan todettu, että esimerkiksi se masi riitä. Että tarvitaan ihan se potilaskertainen ja siihen ollaan nyt satsaamassa. Ja palautteita me pyydetään vielä ryhmän lopussa. He joutuvat ryhmät, niin kuin hahmot puussa kuvan avulla miettimään, että missä kohtaa mä kuljen tässä omassa lopettamisessa, ja sitten he ottaa vielä meille palautteen nelikentässä, että minkälaisia on ryhmäläisinä, minä itse, minkälainen on ryhmä, mitä mä ryhmältä olen saanut. Hän antaa palautteen ohjaajille ja hän antaa palautteen ryhmän sisällöstä. Ja se onkin aika vaikeaa se itselleen arvioida. Mutta kaikki me opetellaan siinä. Tämä oli tämmöinen pikakelaus. Kysyä saa sitten myöhemmin. Kiitos. Kiitos. Ja mä jatkan vielä hetkosen. Tämä Tiina ja Masin antaumuksellinen ryhmäohjaus niin on ollut kyllä ihan huikeeta myös seurata vierestä ja sitten se, että teillä on niin pitkä ohjauskokemus myöskin, ja ainakin sulla on, että tämä ryhmän ohjaaminen on tuttua. Ja itse kun käyn, mä oon tuossa, esimerkiksi tuossa on vitoskohtana toi, milloinkin minäkin puoli vuosittaisena, että missä kohtaa käyn siellä, niin on kyllä tosi kivoja noin ryhmät ollut. Ja mä käsittelen siellä tätä korvaushoitojuttua ja nyt esittelen tämän meidän kehittämän, tämä on myös näitä Sinikan tuotoksia alun pitäen, mitä ollaan sitten muokattu, niin tämmöinen kysely tupakointitavoista. Tämä on THL:n nettisivulla saatavina myös ihan kaikille. Niin käydään
Tämä on siis se sama lappu, mikä tehdään tietyllä osastolla Kellokoskella systemaattisesti, ja tätä käytetään poliklinikalla ja näissä ryhmissä työkaluna. Eli potilas itse täyttää. Sen takia kysytään erityisesti klotsapiinia ja olansapiinia, että PAH-yhdisteet hän vaikuttaa vahvasti klotsapiinin ja olansapiinin metaboliaan. No, klotsapiinin terapeuttinen ikkuna on niin kapea tai niin pieni, että se voi joskus johtaa todella ikäviin tilanteisiin, jos potilas lopettaa tupakoinnin ja klotsapiinin käyttäjä voi saada näitä hankalia haittoja sitten väsymystä, jopa epileptisiä kohtauksia. Sen takia kysytään se tässä, koska kuukauden kohdalla sitten oleellista vähentämisestä tai lopettamista katsotaan klotsapiinipitoisuus meillä. Ja joskus päästään sitten vähentämään antipsykoottiannosta. Tuo motivaation kysyminen on tärkeä. Jos nyt potilas vaikka osastolla laittaa tuota ei, niin sitten vaan annetaan semmoinen, tämä toimii on mini-interventiona tämä lappu, mutta sitten jos on tuossa kyllä tai ehkä, niin sitten tietysti siihen tartutaan oikein pontevasti ja silloin siirrytään siihen kohtaan, missä potilas on itse ruksannut, että kuinka paljon polttaa ja kuinka nopeasti herättyä, eli tämä HSI-indeksi, lyhyt Fagerströmin testi, voisi sanoa, tällä päästään sitten määrittämään nikotiiniriippuvuuden aste. Ja täällä on tämmöinen keittokirja kakkossivulla, mulla on näitä muutamia, että jos haluatte, niin tulkaa vaan hakemaan keittokirjaohje sitten nikotiinikorvaushoidoista. Tämä yhdistelmähoitohan ei ole kovin tunnettu hoitomalli, ainakaan meillä, ja törmää välillä, että voiko näitä niin kuin yhdistää, niin täällä on sitten tuohon erittäin vahvaan riippuvuuteen niin keittokirjaohjeet siihenkin. Ja nikotiinikorvaushoito me ollaan valittu tähän ryhmään ja muutenkin tämmöiseksi ensisijaiseksi tukihoidoksi sen takia, että se on sairaalassa peruslääke, ja se on myöskin niin kuin, se ei tarvi lääkärin reseptiä, eli se on meillä on hoitajavetoinen ryhmä ja muutenkin savuttomuus homma, niin siihen ei tarvitse sotkea lääkäriä. Nikotiinikorvaushoidosta on myös niin kuin, käytännön näyttöä paljon ympäri maailmaa siitä, että sitä voi käyttää myös ei-stabiilissa tilassa oleville potilaille, toisin kuin tietysti kaikki lääketutkimukset, esimerkiksi Vareniklinistä, niin toki ei lääketutkimuksia voi tehdä muille kuin stabiilissa voinnissa oleville, ja bupropioni sama juttu. Bupropionis on se ongelma, että siinä on taas niitä interaktioita enemmän. No, nämä muutamina syinä, minkä takia puolustuspuhe, miksi meillä on nikotiinikorvaushoito, ja se on ollut toimiva. Se on tavallaan antaa myös autonomiaa potilaalle, että eihän he nyt oikeasti sit käytä kuitenkaan tämän keittokirjan perusteella niitä, että kyllähän he vähentelee niitä sitten ja niin kuin he itse päättää, mitä he käyttää, mutta tämän avulla voi helposti antaa sen niin kuin suosituksen. Mutta tosiaan se, että meidän pitäisi kyllä Suomessa siirtyä myös näihin savuttomiin ympäristöihin psykiatrian puolella myös, mikä on niin kuin edellisessä taas oli, että on muissakin sairaaloissa maailmalla ihan luonnollista ja semmoista nykypäivää, että ympäristöt on savuttomia, sairaala-alueet on savuttomia, niin ne on myös muualla maailmassa psykiatrialla, ei toki kaikkialla, mutta esimerkiksi tuossa pääkallon paikalta tuolta Maudsley-sairaalasta Lontoosta se julistautui savuttomaksi toissa vuonna ja Yhdysvalloissa, Australiassa, todella monissa Euroopan maissa on täysin savuttomia psykiatrisia sairaaloita. Meillä ei vielä niin ole, ja mä oon paljon miettinyt, mitä niin kuin tarvitaan, että voidaan siirtyä tähän. Että onko se lainsäädännöllinen seikka vai mistä se lähtee? Se on ainakin selvää, että sitten kun Suomessa tähän siirrytään, niin me voidaan opetella ja ottaa oppia muiden maiden niin kuin prosesseista ja niistä niin kuin malleista ja mitä siellä on tehty, että meidän ei tarvitse keksiä pyörää uudestaan. Se on prosessi ja se ei ole mikään semmoinen, sitä ei voi toteuttaa sillä tavalla, että niin kuin ensi kuusta lähtien on täysin savuttomat. Se potilaat tarvii silloin siis nikotiinikorvaushoidot ja se pitää arvioida heti, kun potilas tulee sairaalaan ja ihmisten pitää osata käyttää niitä. Ja niin kuin potilaidenkin pitää tietää, että tämä homma on nyt sitten savuton tämä sun sairaala.
oleskelus, mutta ihan se on mennyt hyvin muuallakin. En mä yhtään usko, että Suomessa se prosessi menisi sen huonommin kuin muuallakaan, mutta tämä on niinku tämmöinen tulevaisuuden visio. Kiitoksia.